Joo, kiitos, kiitos kutsusta. Mä ihan ensimmäisenä kysyisin sitä, että kun tämä selvityshenkilön arvio, se ei ole edes väliraportti, vaan se on arvio lähtökohtatilanteesta, on tuolla STM:n sivuilla, niin ihan kuinka moni on mahdollisesti katsonut sitä sieltä sivuilta jo? Aika iso osa. Eli mä en nyt käy läpi ihan kaikkia yksityiskohtia, vaan teen tässä vähän tämmöisiä niin kuin, omia valintoja, mitä painotan. Ja kysymys on siis tämmöisestä arviosta, jonka taustalla on se, että kentällä on ollut aika paljon liikettä nyt viime aikoina sen suhteen, että sosiaalityöntekijöiden, nimenomaan lastensuojelutyössä toimivien sosiaalityöntekijöiden kuormitus on niin kuin liian raskas ja se ei mahdollista hyvää lastensuojelutyötä. Ja ministeri toimi nopeasti, reagoi siihen ja pani tämmöisen selvityshenkilöprosessin käyntiin. Ja siinä tuossa nyt on sanottu nämä meidän keskeiset tehtäväksiannot. Tämä on ajoitettu kolmeen vaiheeseen. Helmikuun siis päätös tehtiin joskus jouluaatonaattona, eli siinä ennen kuin päästiin joulujen yli ja mun pitkähköjen lomien yli, niin meillä on suurin piirtein 1,5 kuukautta oli sitä aikaa. Mutta helmikuun loppuun piti tehdä suurin piirtein tämänlaiset tehtävät. Sitten seuraava etappi on kesäkuun lopussa, jolloin meidän pitäisi tehdä ehdotus tiekartaksi siirtymisestä kunnallisesta lastensuojelusta maakunnalliseen lastensuojeluun. Ja sitten loppuvuoden tehtävä merkitsee myöskin tämän toimiva lastensuojelutyöryhmän työn toteutumisen arviointia. Eli meillä on nyt ensimmäinen etappi on tässä. Ja tämän taustassa oikeastaan tuossa sanoinkin jo tämä kuormituksen suuruus. Sitten myöskin se, että aika paljon siis sosiaalityöntekijöistä sinänsä ei välttämättä ole puutetta, koska järjestöillä ei ole mitään vaikeutta saada sosiaalityöntekijöitä. Siellä on vaikka kuinka paljon hakijoita, mutta kunnallisesta sosiaalityöstä ei olla yhtä kiinnostuneita. Ja vuosien kuluessa, no mä oon nyt lähtenyt eläkkeelle 12 vuotta sitten, että jo silloin puhuttiin tästä asiakasmäärän mitoittamisesta. Helsingissä silloin sitä lukua pidettiin 40, mutta en mä tiedä, toteutuko sekään läheskään. Sitten tämä on osa LAPEA, tämä ei ole mikään itsenäinen hanke ja se on tarkoitus, että kaikki tämä kehittämistyö, mitä tekin teette, niin se ikään kuin otetaan huomioon, että me ei tehdä niin kuin sellaista, mitä toiset jo tekee. Ja nimenomaan myöskin nämä sote-uudistuksen tavoitteet ja oli kiva kuulla noista Matti Kaivosojan. Niin minulla on nimittäin toinen henkilö, jolla on melkein sama sukunimi, niistä integraation ja yhteistyön asioista. No, tämä työ keskittyy nyt nimenomaan lastensuojelun avohuollon sosiaalityöntekijöiden kuormitukseen. Se ei käsittele koko lastensuojelun henkilöstöä eikä lastensuojelun sosiaalityötä. Pienten kuntien tilanne on aika erilainen, kun me teimme kyselyn kuntiin, niin pienissä kunnissa yksittäiset työntekijät tekee kaiken näköistä sosiaalipalvelua, vammaispalvelua, päihdehuoltoa, lastensuojelua, jopa vanhusten huoltoa ja sieltä sen ikään kuin sen lastensuojelun kuormituksen imuroiminen erikseen niin on aika vaikeaa, että nyt sitten tässä seuraavassa vaiheessa otan sitä enemmän huomioon. Tämä arvio, mikä tässä nyt on sanottu, että noin 40% kunnista ja muista palvelujen järjestäjien on valtakunnallisen keskimäärän ylittäviä asiakasmääriä. Tässä on nyt puhuttu 30. Tämä ei ole mikään tieteellinen ja tilastollinen totuus. Tämä on niin kuin eri lähteistä, Kuntaliiton selvityksistä, meidän omista selvityksistä tehty arvio. Että älkää nyt viekö tätä niin kuin totuutena eteenpäin. Ei myöskään 30 sinänsä ole mikään niin kuin laillistettu asiakasmäärä, vaan sekin tuli esiin nyt tässä, että se on suurin piirtein sen verran. No, meidän ehdotukset jäsentyy. Siellä on oikeastaan niin kuin 4 varsinaista ehdotusta. On tämä kuntakohtainen täsmätuki, sijaispoolin luominen,
tiimipohjaisen työskentelyn vahvistaminen, se koskee nyt nimenomaan tätä teidän hanketta, ja sitten perhetyön vahvistaminen. No sitten meillä on joitakin ajatuksia näistä maakuntatason toimeenpanosuunnitelmista, mutta ne nyt on suuressa määrin yhteistyötä LAPEn muiden hankkeiden kanssa, ettei me ruveta tekemään mitään omaa profiilia tässä, vaan mennään niin kuin sen mukaan, kun kentältä tulee. Laatusuositusten arviointi, ne mitkä tehtiin silloin toimiva lastensuojelutyöryhmän jälkeen ja sitten kanta tähän asiakasmitoitukseen. Mä valitsen tästä nyt joitakin asioita. Aika on rajallinen, kun toivottiin, että keskustelulle myöskin jäisi aikaa. Ja puhun jotakin sellaistakin, mitä tässä työryhmän väliarvioinnissa on sanottu ihan omasta päästäni. Ensinnäkin niin kun se, mikä on niin kun hirveän tärkeää, on todeta se, että meillä on hyvin toimivia lastensuojelukuntia. Siis tilanne ei ole, niin kokonaiskuva ei ole surkea, vaan päinvastoin siellä on hyvin toimivia lastensuojelukuntia. Ja me tehtiin näille maakuntien muutosagenteille kyselyjä, kun sieltä tuli siis valtava määrä niin kuin heidän käsityksiä näistä tavoitteista ja keinoista. Ja sitten me kysyttiin vielä, mikä on onnistunut siellä omalla alueella. Ja siis te ette voi uskoa, kuinka paljon hyvää tapahtuu. Et siis se kaikki hyvä jää tämän niin kuin yhden ulottuvuuden vaikeuden alle. Siellä on valtavasti niin kuin erinomaisia, innovatiivisia kokemuksia siitä, miten lastensuojelua on voitu uudistaa. Ja sehän on meidän pääomaa. Ja sen takia tässä nyt lähdetään tästä, että nyt pitäisi maakuntapohjaisesti luoda näitä verrokkikuntia tai vertaisverkostoja ja muita, joissa niin kuin yhdessä päästäisiin keskustelemaan siitä, että missä on onnistuttu, minkä takia, minkälaisin keinoin. Ja sitten taas opittaisiin niiltä. Tässä on ei-tieteellinen taustakin tälle ajatukselle sen takia, että silloin kun mä olin Stakesissa, niin siellä oltiin just päättelemässä semmoista tervekuntahanketta. Ja me sitten tehtiin siinä loppuarvioinnissa semmoinen asetelma, että yritettiin saada kaksi siinä projektissa mukana ollutta suhteellisen samantapaista kuntaa arvioimaan toinen toisensa hanketta. Ja ne innostuivat ne kunnat siitä ihan valtavasti ja sanoivat, että miksei tätä lähdetty toteuttamaan heti tämän hankkeen alussa. Että olisi ollut ne verrokkikunnat, joille olisi voinut vertailla. Ja silloin se ei ole tältä von Oben ylhäältä tulevaa arviointia, vaan samanlaisessa tilanteessa olevat niin kuin kunnat keskustelevat keskenään. Miksi te olette tehneet noin, miksi teillä meni pieleen, miksi meilläkin meni tuossa pieleen. Eli se on niin kuin tätä dialogia, joka on horisontaalista, eikä tämmöistä vertikaalista juttua. Ja sen takia niin kun meillä on nyt semmoinen toive, että siellä maakunnissa alkaisi sitten, ei niin kuin meidän organisoimana, koska me ei olla toimeenpaneva elin, vaan muuten niin kuin syntymään tämmöisiä vertaisverkostoja näiden hyvin toimivien ja hyviä kokemuksia omaavien kuntien ja sitten niiden kuntien välillä, joissa kuormitus on todella niin kuin ylimitoitettu. Sitten siellä on ehdotus, että myöskin tämmöistä konsultoivaa asiantuntijan täsmätukea voitaisiin järjestää näille erityisen kuormittuneille kunnille. Saattavat tarvita jossain vaikkapa johtamisessa jotain erityiskonsultoivaa tukea. Ja sitten tämmöistä mentorointia vaikeimmin kuormittuneiden työyhteisöjen esimiehille tai tarvittaessa myös sosiaalityöntekijöille. Nythän tällaista tapahtuu jo, että meillä suinkaan ei ole tietoa, että mitä kaikkea tapahtuu, mutta esimerkiksi järjestöt, jotkut ovat olleet kuntien kanssa niin kuin tiiviissä yhteistyössä luoneet sinne sen tyyppisiä niin kuin mentorointi- ja uudistusprosesseja ihan työyhteisötasolle, jossa on syntynyt ihan oikeasti niin kuin uudenlaisia käytäntöjä. Ja se on tärkeää. Ja nyt sitten tulee semmoinen dia, joka ei ole tässä meidän arvionsa eikä edes taustaryhmässä keskusteltu, vaan kun mä rupesin miettimään sitä, että jos nyt ensin sanoo tämän niin kuin yhteiskunnallisen vision,
niin me eletään maailmassa, jossa niin kun toimintaympäristö kuitenkin muuttuu koko ajan. Me ollaan ihan väistämättä jopa niin kun globaalissa prosesseissa kiinni, ja me eletään ihan oikeasti myöskin sellaisessa maailmassa, jossa ei voi ennustaa, kuinka resurssit menee tulevaisuudessa. Nyt ne on taas pikkusen paremmat, sitten ne voi olla taas huonommat, sitten voi olla paremmat ja huonommat. Me ei voida rakentaa niin kun meidän kehittämisvisiota sen varaan, että maailma säilyy nykyisen kaltaisena ja että resurssit on kasvavat, eikä sen mukaan, että sit meillä on niinku vahva niinku tämmönen vertikaalinen ylhäältä tuleva ohjaus, joka stabiloi jotkut asiat, niinku sementoi siellä käytännössä, vaan me eletään sellaisessa, vielä tähän kauhukuvaan nyt lisään sen, että jos me ajatellaan Suomen yhteiskunnan väestökehitystä, niin se väestöryhmä, joka tulee niistä resursseista, mitä kulloinkin on käytettävissä, tarvitsemaan kasvavan osuuden, on vanhat ihmiset. Sitä me ei voida väistää. Minäkin tuun viemään aikanaan aika paljon niitä resursseja, joita tarvittaisiin lastensuojelussa. Se on ihan totta. Ja tämä on, niin kuin, ei kannata panna päätä pensaaseen, että ajattelet, että jossakin siellä särmin takana on niin kuin lisää rahaa. On mieluummin lähdettävä siitä, että aina on niin kuin julkisella puolella niukkuutta. Ja sitten kysymys on siitä, että miten me niin kuin toimintaa muokataan sen mukaan, että hyvät tavoitteet saadaan toteutumaan, vaikka aina ei tule lisää resursseja. Ja tämä meidän suomalainen yhteiskuntahan on ollut sellainen, että me on aina ajateltu, että keskeiset kehittämisen välineet on lainsäädäntö ja raha. Että ensin pitää saada laki ja sitten pitää saada rahaa. Ja ne kumpikin huonosti sopii siihen yhteiskunnalliseen visioon, joka musta meillä on edessä. Siis tähän niin kuin muuttuvaan maailmaan, uusiin impulseihin, mitä tulee niin kuin maahanmuuttajista ja erilaisista asioista. Ja sitten siihen, että emme voi ennustaa, kuinka talous kehittyy. Se voi kehittyä välillä hyvin, mutta välillä huonosti. Ja sen takia tähän käytäntöjen uudistumiseen tarvitaan siis niin kuin ihan toisia välineitä kuin lainsäädäntö ja raha. Siellä tarvitaan uutta tietoa, uusia oivalluksia, toteutuvien jo hyvien käytäntöjen niin kuin levittämistä, toisilta oppimista, palvelujen käyttäjien osallisuutta niihin prosesseihin ja ennen kaikkea sitten näiden omaksuttujen käytäntöjen vaikutusten, sekä positiivisten vaikutusten että negatiivisten vaikutusten systemaattista seurantaa ja arviointia. Miksi meidän kannattaa panna panoksia sellaiseen toimintaan, joka ei muuta ihmisten elämää? Eihän siinä ole mitään järkeä. Vie pahimmillaan pahemmaksi, vaan meidän pitää saada niinku sellaiset välineet ja sellaiset niinku instrumentit, jotka parantaa ihmisten ja lasten elämää ja perheiden elämää. Ja jos meillä ei ole mitään systemaattista vaikutusten seurantaa, niin me tarvotaan koko ajan niin kuin umpihangessa. Ei tiedetä, mihin ollaan menossa eikä mistä ollaan tulossa. Ja tämä on niin kuin ihan lastensuojelussa ihan eettinen kysymys. Että me luodaan. Se ei ole kysymys siitä, että meidän haluttaisiin nyt niin kuin ikään kuin osoittaa sitä, että miten niin kuin heikosti menee, niin kuin miten huonoja sosiaalityöntekijät on, ettei synny vaikutuksia, vaan se on, että ihan oikeasti niin kuin ammatillisesta niin kuin kiinnostuksesta ja moraalisesta vastuusta halutaan tietää, että kuinka me onnistutaan. Ja tämä on se, että tämä syntyi jälkeenpäin tämä niin kuin pelkistys, että tämmöisestä niin kuin uskosta tämmöiseen vertikaaliseen lainsäädäntöön ja rahaan perustuvaan niin kuin kehittämiseen. Meidän pitää kääntää katse niin kuin tämmöiseen horisontaaliseen niin kuin kehittämisvisioon, jossa me opitaan koko ajan siitä, mitä tapahtuu hyvin kentällä jo nyt. Hankitaan uutta tietoa, kehitetään uusia menetelmiä. Ei ne terveydenhuollonkaan ihmiset, niin kuin lääkärit, kun ne ei pysty jotakin tautia parantamaan, niin ensin sanoo, että nyt me tarvitaan uusi laki ja sitten me tarvitaan uutta. Vaan ne alkaa tutkia, mistä tässä on kysymys, minkälainen ongelma ja mitä on kirjoitettu siitä, onko jossakin tehty jotakin tämän asian hyväksi. Ja se on niin kuin hirveän niin kuin iso käänne, mikä me tarvitaan tässä suomalaisen julkishallinnon uskonnossa, että se on vain laki ja raha, joka muuttaa maailmaa. Me muutamme maailmaa.
Siis joka ainut sosiaalityöntekijä voi muuttaa pieneltä osin niin kuin maailmaa ja olla mukana siinä muutoksessa, jota niin kuin on tarpeen viedä eteenpäin. Ei me tarvita niin kuin mitään pysähtynyttä konetta, vaan me tarvitaan niin kuin dynaaminen lapsista ja perheistä niin kuin hyvin orientoituva niin kuin työtapa. No sitten tämä sijaispuoli on semmoinen, mä en käytä, siinä on vaan niin kuin tärkeää todeta, että on aika tärkeää erottaa tämmöiset niin kuin lyhytaikaiset sairauksista ja kriisiytyneistä tilanteista johtuvat sijaistarpeet ja sitten tämmöiset pitkäaikaiset niin kuin rekrytointivaikeuksista ja työn organisoinnista johtamisen puutteista johtuvat niin kuin sijais- tai rekrytointivaikeudet, että ne on vähän erilaisia tähän lyhytaikaiseen. Moni usko, mä en ollut itse ollut ymmärtänyt, että on olemassa myöskin tämmöisiä tilanteita, joissa ihan oikeasti löytyy kentältäkin niin kuin työelämästä sillä hetkellä pois olevia päteviä ihmisiä, jotka voi tulla tämmöiseen lyhytaikaiseen tuuraamiseen. Mutta sitten se, mikä on tätä pitkäaikaista ja rekrytointivaikeuksista ja työyhteisöjen ongelmista johtuvaa niin kuin sijaistarvetta, niin siihen nyt sitten noi Matin esityksen nämä työyhteisöjen johtamisen niin kuin lääkkeet, niin musta on niitä, joita tarvitaan. No sitten tämä tiimipohjainen, me siinä taustaryhmässä uskottiin vahvasti siihen, että niin kuin lastensuojelun on syytä kehittyä nimenomaan tiimityön suuntaan, että tämä ei ole mitään niin kuin yksinäisten sankarien työtä, vaan tarvitaan monenlaista niin kuin osaamista ja monenlaisia niin kuin toimintamalleja. Nyt tämähän on niin kuin todella lupaavan tuntunen tämä Häknin-malli, jota viedään, mutta ei välttämättä sitten ainoa. Että voi olla, että kaikkiin paikkoihin niin kuin se ei ole yhtä nopeasti sovellettavissa tai tarvitaan jotakin muutakin. Mutta joka tapauksessa sen eteenpäin vieminen ja kouluttajakoulutuksen ja maakuntien tukeminen on tärkeää. Tästä mä en nyt puhu sen enempää. Mutta sitten toinen ajatus on se, että silloinkin, jos niinku, meillä nyt on kuitenkin aika laaja maa ja se on vähän niinku varmaan aluekohtaista ja kunta ja maakuntakohtaista, että kuinka nopeasti niinku tämä Häknin-malli leviää, niin pitäisi olla mahdollisuus myöskin lastensuojelun tiimeihin palkata niin kuin muitakin ammattilaisia, esimerkiksi psykiatrisia sairaanhoitajia tai päihdetyöntekijöitä. Ei tekemään sosiaalityöntekijän työtä, vaan nimenomaan niin kuin tekemään oman alansa asiantuntijuutta vaativaa työtä, koska päihde- ja mielenterveysongelmat on niin yleisiä näissä lastensuojelun tilanteissa, mitä on. Ja siinä mun mielestä pitäisi olla aika lailla, niin kuin, kuinka mä sanoisin, laajakatseinen, että kyllähän se kuormitusta vähentää sosiaalityöntekijällä, jos jonkun masentuneen äidin kanssa työskentelee joku muu, esimerkiksi psykiatrinen sairaanhoitaja tai jonkun vakavissa päihdeongelmissa olevan isän tai perheen kanssa työskentelee ihan päihdeongelmiin erikoistunut työntekijä, vaikka ei olisikaan taustaltaan puhtaasti sosiaalityöntekijä. Perhetyön vahvistaminen, tämä on nyt sitten oikeastaan se viimeinen iso juttu, mitä mä sanon tässä, on se, että me ei voida myöskään lähteä siitä, että me niin kuin aina niin kuin kiinnitetään huomiota niin tärkeää kuin se onkin, se lastensuojelun kaikkein vaativin ja vakavin pää. Jos ei me saada mitään tehdyksi lastensuojelun tarpeelle, jos emme pystytä yhtään patoamaan niin kuin niitä tilanteita, joista syntyy lastensuojelun tarvetta, niin me ollaan niin kuin ikuisesti tämän, niin kuin tämän kasvavan tarpeen edessä. Sammutetaan tulipaloja, niin kuin jotkut tiedottajat jo sen muotoili, että niin kuin meidän pitää pystyä niin kuin työskentelemään ja tunnistamaan ne perheet ja lapset, jotka on jo siellä pienenä vauvana ehkä niin kuin sen perhetuen ja perhetyön tarpeessa tai auttavien toimien tarpeessa. Ja sen takia mun niin kuin iso viesti on se, että nyt niin kuin pitäisi nimenomaan priorisoida sinne perhetyön, sinne niin kuin varhaisen tuen suuntaan, koska kaikki me tiedetään, että ne ensimmäiset vuodet on tärkeitä. Ja laatusuositusten toteutumisen arviointi ei ollut mahdollista, koska niissä ei ollut oikeastaan mitään seurantavälineitä eikä mittareita. Se oli hyvä opetus
meille, jotka oltiin niitä, en mä nyt ollut itse niitä suoraan tekemässä, mutta kuitenkin. Sitten nämä toimeenpanosuunnitelmat, ja tässä on tämä viimeinen. Eli tässähän työryhmässä oli hyvin erilaisia mielipiteitä. Oli mielipiteitä se, että pitäisi saada ne lakipohjaiset niin kuin asiakasmitoitukset. Mä nyt kun olin sitten kuitenkin selvityshenkilö, niin oman kantani sain tähän väliarvioon, vaikka siis se on ihan selvästi sanottava, että ihan poikkeavia tästä eriäviä näkökuntia selvästi oli useitakin siellä ryhmässä. Musta se kuljettaisi just niin kuin tätä kehitystä siihen suuntaan, mikä musta ei tulevaisuudessa ole mahdollista, että me aina rakennetaan lakipykälien ja rahan varaan, vaan me tarvitaan nyt toisenlaista niin kuin kehittämisen niin kuin arkkitehtuuria kokonaan lastensuojeluun, eli tänne horisontaalisten verkostojen, hyvien käytäntöjen ja toisilta oppimisen tiedon ja vaikutusten seurannan pohjalle. Kiitoksia. Kiitos. Nyt meillä on sitten hetki aikaa keskustelulle. En näe käsiä, joten esitän itse ensimmäisen huomion, jos odotat vielä hetken keskustelulle. Joo. Nyt aamupäivällä me esitettiin tuossa Päivin kanssa huomioita siitä tästä systeemisen mallin pilotoinnista niin kuin tällä hetkellä, ja sitten siinä oli myös mukana semmoisia Britanniassa tämän systeemisen mallin arviointitutkimuksen havaintoja siitä, että mitä se onnistunut pilotointi on edellyttänyt. No, yksi niistä keskeisistä havainnoista sekä Britanniassa että nyt jo tässä vaiheessa täällä Suomessa tätä mallia käyttöön otettaessa niin on se, että jos ne asiakasmäärät on liian suuria, niin siihen semmoiseen systeemiseen työskentelyyn tai mallin mukaiseen työskentelyyn ei pystytä siirtymään. Toinen asia, mitä siellä Britanniassa on raportoitu ja mikä luultavasti tulee olemaan tässäkin tietenkin ihan keskeinen, niin on se, että se siirtyminen tällaiseen uuteen malliin, uuden innovaation siirtäminen muualle, niin edellyttää riittävää kouluttamista, sekä niiden tiimien kouluttamista, että sitten myös niiden esimiesten kouluttamista, jotta ne esimiehet osaa johtaa niitä tiimiä sitten uudenlaisella tavalla. Ja kolmas asia liittyy rekrytointeihin, eli siis sosiaalityöntekijöiden lisäksi niin niissä tiimeissä toimii nyt sitten uutena henkilönä tämä perheterapeutti. Ja sellaisia ei välttämättä siellä lastensuojelussa valmiiksi toimi, eli siis tarvitaan ihan uusia resursseja. Niin nämä kaikki asiat on sellaisia, mihin tarvitaan sitten sitä rahaa. Eli tämä on se kommentti, niin kriittinen kommentti niin näistä ehdotuksista, että on ihan niin kuin tutkimuksellisia ja jo tässä vaiheessa tämän mallin pilotoinnista nousevia havaintoja, että jos halutaan tehdä uudella tavalla tuloksekkaampaa työtä lastensuojeluperheiden kanssa, niin siihen kyllä tarvitaan ihan sitä riihikuivaa. Ja vaikkei mentäisi tähän systeemisen mallin, että otettaisiin käyttöön joku ihan muu uusi menetelmä, niin sekin se siirtymä siitä vanhasta työskentelystä uuteen, niin se vaatii luultavasti koulutusta, luultavasti jotain tukea, konsultointia, eli myös rahaa. Okei, tuossa oli kolme asiaa. Se mitä mä oikeastaan tältä teidän hankkeelta nyt niin kuin odotan, on se, että minkälainen ja minkä kokoinen tiimi on optimi. Siis sellainen, mitä siinä tiimissä pitäisi olla, minkälaisia henkilöitä ehkä ydintiimissä, mitkä tämmöisillä konsultaatio- tai ehkä niin kuin muulla pohjalla mukaan tulevia, niin kuin perheterapeutti, vaikka ei olisi joka tiimissä, niin olisi kuitenkin käytettävissä. Eli se olisi ihan oikeasti niin kuin meidän tätä mun selvitystyötä edistävä, että siitä saataisiin nyt kokemusta, mikä on. Ja mikä on semmoisen optimi sisältöisen ja optimikokoisen tiimin niin kuin se kohtuullinen asiakasmäärä. Sitähän tässä nyt odotetaan. Et mä en ole suinkaan niin kuin itse sitä vastaan, että eikö pidä olla joku kohtuullinen asiakasmäärä, ja sen takia ehdotin, että jotkut rajat pitää olla, mutta nyt tällä hetkellä seikkailee niin kuin
kentällä siis Helsingin aikanaan 40, sitten tuli 30, sitten on sanottu 20, sitten joku sanoi, että Ruotsissa on 8. Et nyt esimerkiksi niin kun ihan mahdotonta sanoa, että mikä se on. Et nyt tarvitaan ihan oikeasti kunnon tietoa siitä, että mikä on kohtuullinen. Ja silloin, että mikä on myöskin se henkilögalleria, että onko ne kaikki sosiaalityöntekijöitä vai onko siellä jotain muita työntekijöitä. No sitten nämä koulutuksethan on ihan välttämättömiä, mutta silloin me puhutaan kuitenkin, me puhutaan niin kuin ihan toisista rahamääristä silloin, kun me puhutaan koulutusmääristä. Jos me puhutaan niin kuin mittavasta resurssilisäyksestä, silloin ne on ihan eri luokkia. Että jos yhtäkkiä lyötäisiin joku 15 asiakasta, niin sehän merkkaisi vaikka kuinka paljon niin kuin lisää työntekijöitä ja niitä en usko. Mutta että kyllä, ja sama on sitten nämä, mun mielestä nämä perheterapeutit ja muut, mutta siis ilman muuta sellaisia niin kuin tukirakenteita tarvitaan, mutta sitten myöskin tarvitaan sitä, että jos ei me saada ikinä niin kuin lisää sinne niin kuin varhaiseen tukeen, että sitä rahamäärästä, mikä on käytettävissä, niin kyllä siitä pitäisi niin kuin priorisoida varhaiseen tukeen, että me niin kuin padotaan niitä tilanteita, jotka johtaa vakaviin ongelmiin. Ja kyllä nämä muutamat kuntien kokemukset, mitä tuli esimerkiksi siinä muutosagenttien papereissa, niin siellä oli muutamat kunnat raportoinut, että kun he on siirtäneet ja panostaneet sinne varhaiseen tukeen, niin lastensuojelun, raskaan lastensuojelun tarve on vähentynyt. Ja se pitäisi olla minusta se ihan keskeinen tavoite tässä työssä, että me saataisiin se raskas lastensuojelun tarve vähenemään, eikä niin, että me lisätään voimavaroja sinne kaikkein vaikeimpaan päähän, vaikka niitäkin toki tarvitaan. Mun mielestä niin kuin vakavaa keskustelua tarvitaan kyllä siitä, että kuinka me pystytään niin kuin Suomessa ihan oikeasti toimimaan. Meillä on hyvä neuvolajärjestelmä, meillä on hyvä varhaiskasvatus, kaikki lapsipalveluja. Niin miten me pystytään niitä täydentämällä ja tukemalla myöskin tekemään semmoista niin kuin lasten ja perheiden palvelua, jossa autetaan paljon aikaisemmin kuin mitä nyt autetaan. Hyvä. No, me tässä arviointitutkimuksessa yritetään sitten vuoden lopussa sanoa jotain siitä, että mikä on se optimi asiakasmäärä ja optimi tiimikoko. Kyllä, toimitamme niitä. Kiitos paljon Aulikille ja nyt sitten annan päätössanat niin Päivi Petreliukselle.